Hyvää itsenäisyyspäivää ja tervetuloa Kauneustypön kanavalle. Mä oon Pauliina All The Little Royalsista ja tällä videolla me tehdään tällaiset itsenäisyyspäivän juhlakynnet sinisellä ja valkoisella sekä ripauksella glitteriä. Jatka siis katsomista. Ihan ekaks mä aloitan tällaisella sinisellä, niin kuin Suomen lipun väreihin kuuluu. Sininen Isadoran, tää oli Surfers Paradise-lakka. Ja mä valitsen 20, jolle mä tätä sinistä haluan levittää. Sä voit ihan itse valita sun mieluiset kynnet, mutta mä valitsin pikkurillin ja etusormen. Sitten seuraavaksi mä otan valkosta. Tää on Mavalan valkoinen, mitä tästä purkista nyt ei kylläkään ehkä näe lukea. Tää on siis 49 White. Ja sitä mä levitän sitten ihan näihin 3 muuhun kynteen. Ja koska noita lakkakerroksia on nyt levitetty 2 kertaan, niin nyt mä annan niiden rauhassa kuivahtaa ennen kuin siirrytään sitten seuraavaan vaiheeseen. Eli sitten seuraavaksi mä otan sinistä glitteriä. Tää on Kinatricotista ostettu 135 Sparkling Aqua, tämmönen päällyslakka glitteri. Niin tätä mä levitän sitten ihan koko kynnelle noiden 2 sinisen kynnen päälle. Sen jälkeen siirrytään vähän hopeiseen hohtoon. Essien tosi kaunis ja tosi peittävä tämmönen glitterlakka. Mä nyt en ala tätä edes nimeä lausumaan, koska se varmastikin menisi aivan väärin. Mutta siinä siis vilahti se nimi ja mä kirjoitan nämä kaikki myös tonne, niin voit sieltä vielä paremmin tutkailla. Tätä mä tosiaan levitän noihin valkoisiin kynsiin, mutta ainoastaan tonne kynnen kärkeen. Levittäen sitä vähän tolleen liukuvasti tuohon puoleen väliin asti, mutta tätä en siis levitä täysin koko kynnelle. Ja siinä näkyisi nyt vielä tän glittervaiheen jälkeen nämä kynnet. Melkein ollaan valmiita, mutta annetaan vielä pikkasen kuivahtaa, jonka jälkeen mä levitän noihin kynsien päälle vielä Isadoran tällaista geelipäällys-lakkaa. Tää kuivattaa noi kynnet tosi nopeasti, tuo tosi kauniin kiillon ja tuo lakka myös pysyy tosi paljon parempana tämän geelilakan alla, joten suosittelen ehdottomasti ostaa tällaisen, jos teille ei tällaista vielä ole. Ja näin meillä olisi valmiit itsenäisyyspäivän juhlakynnet sinivalkoisissa Suomen sävyissä. Kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon ja
tosi rentouttavaa iltaa. Blanche, Moi moi! jaune et d'un pinceau fin et d'un daunting tool. Commencez par former vos pétales. Si vos pétales à la première couche ne vous plaisent pas, c'est pas grave, vous avez toujours une deuxième couche pour vous rattraper ou pour rendre la couleur beaucoup plus opaque. Donc comme je disais, la deuxième couche est nécessaire pour rendre le rendu plus opaque ou pour reformer votre rose, enfin votre fleur, excusez-moi. Donc hop. Dans ce doigt, j'ai décidé de refaire une des pétales parce qu'il en manquait quand même pas mal. Enfin, je trouvais que c'était vraiment vide. Malgré qu'il avait quand même une assez grosse, mais bon. Si vous voulez des lignes vraiment droites, prenez du scotch, coupez-y des bandes et mettez votre vernis blanc par-dessus et vous aurez vraiment des lignes droites. Ensuite, prenez de la peinture jaune, donc de l'acrylique bien sûr, ne prenez pas de la gouache, ça ne marchera pas. Puis prenez du daunting tool, excusez-moi. Puis vous allez faire des petits points au milieu des pétales. Hop. Donc voilà. Une fois que vous avez fait vos petits points, vous pouvez très bien aussi faire des petits points blancs autour des pétales. Mais c'est vraiment pas obligé, c'est vraiment moi qui a voulu rajouter du détail. Donc voilà, ensuite si vous voulez nettoyer autour de vos ongles, prenez un coton, donc du disque de coton, enfin n'importe quel coton, coupez-y en un morceau, voilà. Puis vous allez mettre autour de votre daunting tool, comme ceci, et vous prenez du dissolvant, vous allez mettre dans le bouchon du dissolvant. Hop, vous allez imbiber votre coton de dissolvant, vous allez nettoyer vos doigts. Donc voilà. Donc voilà les filles, cette vidéo approche à sa fin. J'espère que je vous aurai servi et que cette vidéo vous aura plu. Donc je vous fais des très gros bisous. Je vous dis à une prochaine vidéo. Nail art, beauté, vlog, tout ce que vous voulez. Donc voilà. Bisous tout le monde.